Moro, ja tänään Arto vuorossa on tappajaa ja kolme. Perjantaina sitten mennään sitten tää sarja niin loppuun, että silloin tulee sitten neljäs elokuva. Ja tän elokuvan budjetti, mitä mä tässä neljästä katsoin, niin oli 18 miljoonaa elokuvan tietysti box office. Se on 88 miljoonaa takaisin. Ei vaan summi. Tietysti enemmän Universal olisi toivonut, että tämä elokuva olisi tienannut. Mutta 88 miljoonaa takaisin box officeissa ei ole mun mielestä hassumpi suoritus, ei todellakaan. Maailman tunnetun hai on palannut suurempana ja kauhistuttavampana kuin koskaan ennen uudessa tappaja hai elokuvassa, jossa päässä Dennis Quaid ja Louis Gossett Jr. Floridan uutta vedenalaista puistoa terrorisoi suuri valkohai, joka haluaa kostaa ihmiskunnalle. Miten niin ihmiskunnalle? Vähän niin kuin tuntuu se siltä niin Brodyn perheelle, siis tässä on tietysti sen Brodyn siis pojat, joka siis, kun tämä se isä Brodyhan oli siis ensimmäisessä ja toisessa elokuvassa pääroolissa, tai siis tämä Roy Schneider, niin se pojat, joka oli myös ensimmäisessä ja toisessa elokuvassa, niin no tässä elokuvassa sitten vähän aikuisempi, niin joutuu tässä leffassa sitten tappelee sitten Chaosia eikä tappaa ja haita vastaan. Ja jos siellä nyt ihmettelette, että minkä takia niin kuin, Roy Schneider ei ollut tässä leffassa mukana, johtui itse asiassa siinä siitä, että se ei halunnut tulla. Ja sen takia niin kuin se sitten fiksusti toteutti semmoisen homman, että se hommas itsellensä äkkiä niin kuin, uuden työn, jotta sinne olisi tarvinnut tähän elokuvaan tulla sitten. Nimittäin se meni kuvaa, mikä tämä nyt oli. Täällä netissä nyt katsoin, että on se meni kuvaa elokuvaa Blue Thunder. Niin, sen ei tarvinnut tähän elokuvaan sitten tulla. Ja sillä lailla. Ja nehän otti siis tämän elokuvan pääroolin sitten niin kuin Dennis Quaidin, Beth Armstrong, Simon McCorkindale, Louis Gossett Jr., sitten Lea Thompson on tässä elokuvassa, ja tämä oli itse asiassa Lea Thompsonin aloitus, rooli, jossa se aloitti niin näyttelee työnsä. Jennifer Jason Leigh itse asiassa yritti saada samaa roolia, joka meni Lea Thompsonille, mutta oli laiha lohtu. Hyvä, nyt ainakin te yritti saada sitä roolia, mutta ei onnistunut. Ja itse asiassa mä voisin vähän niin kuin epäillä sen sitä, että Lea Thompsonin paras rooli ehdottomasti on kyllä, josta se kaikista parhaiten tunnetaan, niin Halutulevaisuuteen 1, 2 ja 3. Et sillä lailla. Et siis paremmin se muistetaan niistä leffoista kuin tästä elokuvasta. Nimittäin en minäkään muista, kun mä tänään kattelin tämän leffa pitkästä aikaa, niin en mä muista Lea Thompsonia tässä. Heti kun se tuli kuvaruutumasta, mitä oliko toikin tässä elokuvassa? Ei mitään muistikuva. Ja ei sen nimi edes lue täällä takana ollenkaan. Ei lue täällä ollenkaan missään. Ja tämä takakansi, niin no, ei nyt hassumpi. Paljon parempi kyllä olisi itse asiassa saanut olla, kuten tässä etukansi. Paljon parempi olisi kyllä saanut olla. Aika niinku surkee kansikuva kyllä ehdottomasti. Tän elokuvan on ohjannut Joe Alves, joka oli ensimmäisessä toisessa elokuvassa production designer. Ja se tuli ohjaa tän elokuvan. Mä veikkaan, että varmaan siinä vaiheessa sitten, kun Joe Dante lähti pois projektista. Joe Dante piti nähtävästi ohjaa tätä elokuvaa, mitä mä oon ymmärtänyt. Mutta sitten kun se lähti pois, niin Joe Alves tuli sitten nähtävästi tilalle ohjaamaan tämä elokuva. Alves olisi kyllä ehdottomasti mun mielestä kuulunut Saara niin kuin tuottajakaksikolta, Sanukilta ja sitten täältä, ja se toisen nimi on David Brownilta, enemmän kyllä tukee kyllä ehdottomasti. Mutta ei todellakaan kyllä saanut niin paljon. Nimittäin ei tämä elokuva ollut niin kuin siis niin yhtä hyvä kuin ensimmäinen toinen elokuva on loppupäivässä. Et siis tänä päivänä se on niin kuin ärsyttävää kuunnella, kun joku ihmistä haukuu tätä elokuvaa.
mitä mä nyt olen ainakin ymmärtänyt, että tämä ei ole niinku heidän mielestä niinku saakaan niinku loistavampia osia. Mun mielestä tämä on niinku menevä osa kyllä joo. Kyllähän tämä nyt kattelee. Että mä niinku voisin sanoa, että kyllä, jos nyt pitää verrata tätä elokuvaa neljänteen elokuvaan, niin kyllä sitten mielellään tämä elokuva kattelee vähän enemmän kuin neljän elokuvaan. Mutta mulla ei ole niinku ongelmaa mitä neljän elokuvaan suhteen, koska mä en pystynyt kattelemaan neljättä elokuvaa. Mutta kyllä mä niin sanon, että tämä viihdyttävämpi, tämä on neljäs elokuva, mutta se on hito sääli, että joku ihmiset ei osaa arvostaa tätä elokuvaa. Mutta tämä ei nyt nähtävästi ole kaikki ihmisten makuun, se on hito sääli. Niin kuin sama on, mä voisin kyllä neljästä elokuvasta sanoa kyllä joo, mutta kai se on sitten se, että ihmiset ajattelee vähän niin sen sillä neljänsä elokuvassa omat virheensä ja tässä elokuvassa jollakin omat virheensä sen takia. Mutta mun mielestä niinku tämä SeaWorld-idea toimi tämän elokuvan todella hyvin. Kun taas niinku ajattelee sen sitä, että toi SeaWorld-idea oli niinku suunniteltu tähän elokuvan niinku alun perin. Niinku tämä leffa piti olla parodia. Mutta sitten tämä sitten muokautui tähän niinku nykyiseen muotoonsa. Niin toi parodia-idea sitten unohdettiin kokonaan pois. Mutta ne olisi kyllä voinut niinku loppupeleissä niinku tehdä parodia kyllä sitten niin kuin tappaihaista niin kuin sanotaan neljän elokuvan jälkeen muutaman vuosi myöhemmin, mutta tosiaan puuttuu tämä kaksikko ei sitä tehnyt, niin on sääli. Ja niin kuin olisi se parodiakin ollut ihan niin kuin jees, jos tämä olisi vaikka ollut parodia, nimittäin mä olisin kyllä halunnut nähdä sen kohtauksen, mitä tuolla niin kuin Wikipediassa sanottiin, että siinä olisi tullut kohtaessa kirjailija itse Peter Benchley, joka kirjoitti sen ensimmäisen sen elokuvan. Siis tämän tarinan, niin siinä olisi ollut kohtaus, jossa se olisi joutunut hain syötäväksi sen omassa uima-altaassa. Voi jes. Joo. Kuulosti niin hyvältä, että mä ajattelin, että mulla olisi ollut kyllä kiva nähdä kyllä ehdottomasti. Mulla olisi ollut kyllä kiva nähdä, että itse kirjailija olisi joutunut haisyötäväksi uima-altaassaan, että sillä lailla. Ja muutenkin niin kuin leparaakohtaukset, niin ei niitä ollut mitään hassumpia eikä niin vakava raakoja, että niin kuin, että sanotaan niin kuin näin, että olisi yhtäkkiä tullut kohtaisessa hajoa syönyt ihmisen kahtia. Olisi tullut jotain tommoista, joo. Tai joku oltaisi nostettu veneeseen, niin kun se olisi uinut haitokarkua, ja sitten yhtäkkiä sinne ei olisi ollut enää jalkoja ollenkaan tai jotain tollaan. Se olisi ollut kyllä huvittavaa, kyllä, mutta hiton sääli. Kun ei tullut mitään tuommoista, että mä en näkisi tätä elokuvaa näin raakana, mitä tää sanotaan, että tää lukee siis 18 ikäraja vaatimus. Mitä helvettiä? 18, joo. Mistäkään helvetin näkökulmasta ne on nähnyt tämän elokuvan näin raaksi? Oi luoja. No niin. Vaikka tässä nyt näytetään, kun se yksi äijä, kun se kuolee heti ensimmäisen elokuvan alkupuolella, yksi niistä SeaWorldin sukeltajista, kun se menee tarkastaa sitä porttia, joka yhdistää niin kuin se SeaWorldin ja sitten niin kuin sitten tuon Atlantin, mitä mä ymmärsin, niin ei se, sanotaan näin, niin se, kun se on siellä SeaWorldin puolella, siis toi tappaja ja se hyökkäsi, se kippuu sitä ja lähti käsi irti ja se tippuu sinne meren pohjaan, niin oli vähän, että joo, onpas raaka kohtaus, onpas todella raaka kohtaus, jee. Et mä voin jopa sanoa niin kuin Lake Placid-elokuvassa, niin kuin kun näyttää, kun se yksi äijä, niin se menettää niin kuin jalkansa, kun se nyt oli. Se oli vasta kunnon hideous kohtaus. Siis, voi morjes. Mutta siis kyllä mä en sen ainakin voi miettää, että olisi kyllä kiva kyllä erottaisin nähdä tämä elokuva 3D-nä kyllä erottomasti. Kumpa joskus saa se mahdollisuuden nähdä 3D-nä. Niin, kun mä oon nyt nähnyt siis ton perjantai 13. päivä osa 3. 3D-nä, kun mulla on se hyllyssä itsellä, niin ei ollut kyllä mistään kotoisin, sen mä sanon. Että mä pistän jopa niin kuin siis ton
My Bloody Valentine 3D:n siis remakeista sen edelleen ehdottomasti. Kun ajattelen niin sitä, että kun vertaan niitä kahta elokuvaa, niin kyllä huomaa, niin kun, että My Bloody Valentine remakeissa niin 3D on muuttunut vuosien mittaan kyllä, että on hienomman näköistä kyllä jo, kun taas jossain perätä 13 päivässä kolmosessa. Että. Mutta kyllä sitä voisin sanoa, niin kuin, että varsinkin jos näkisi tämän elokuvan 3D-version, niin ei se olisi kyllä mitään niin kuin, mahtavaa loppupeleissä, niin kuin siis toi 3D-tekniikka, niin kuin 83 vuodelta, mutta olisi sieltä kyllä kiva nähdä, ei siinä mitään. Olisi kyllä hienoa kyllä nähdä, joo. Ja tämä näyttelee siis, Dennis Quaid oli jossain vaiheessa nähtävästi ollut mennyt sanoa jollekin haastattelijalle, kun se oli kysynyt niin kuin tästä elokuvasta siltä, niin se oli jo sanonut, että mä oon tappajaisessa missä? Nähtävästi Dennis Quaid ei halua keskustella tästä elokuvasta, että se ei nähtävästi tykkää tästä elokuvasta, että se oli tässä loppupeleissä. Nimittäin ainakin IMDb-sivustolla sanotaan niin triviaisuudessa, niin kuin tuosta mainittiin, niin joku oli haastatellut sitä, niin se ei näköjään halua millään lailla huomioida tätä elokuvaa. En mä sitten tiedä, mistä johtuu, mutta se ei nähtäisi tikannut tästä elokuvasta ollenkaan. Vito sääli. Olisi kyllä kiva kuulla Dennis Quaidin mietteet tästä elokuvasta. Kumpa joskus tulisi niin kunnon Blu-ray-julkaisussa sen kommenttiraita, vaikka no, kyllä se kiva kuunnella kyllä ehdottomasti. Olisi kyllä kiva, joo. Ja sitten on muutenkin kuulla niin loppupeleissä ja kokonaisuudessaan, mitä kaikkea sillä on sanottavana tästä leffasta, mutta se olisi kyllä ihan hieno. Kyllä joo. Jos nyt katsotaan mun suosikin kohtausta tästä leffasta, niin itse asiassa mä voisin sanoa, että se loppukohtaus, kun toi tappaja kuolee, niin kun se räjähtää, niin se on yksi mun loppukohtauksista, mun suosikeista. Sitten on se kohtaus, missä se tappaja hyökkää siis Lia Thompsonin kimppuun. Niin kun se Lia Thompsonin hahmo tulee jalkaa sen hirveen haava, niin kun näkyy vielä, kun se verta tulee pihalle ja näkyy vähän niin kuin lihasvammaa, niin oli vähän niin kuin, että hienosti suunniteltu kyllä, että wow. Upea. Että siis mahtava kohtaus kyllä. Ja sekin oli muuten niin kuin hienoa, että se varmaan näyttää 3D ihan kohtuullisen hyvältä, niin kuin se, kun se tappaja liikkuu hitaasti sitä valvontahuonetta kohti, kun se menee sitä lassista läpi ja sitä vettä tulee sen valvontahuoneeseen. Kun se nappaa se yhden ja sieltä veri lentää, niin se on ihan mahtava kohtaus kyllä sekin. Joo, että se olisi varmaan 3D paljon parempi kyllä ehdottomasti. Kyllä joo. Eli me ihmetyttää kyllä niin lopuksi, että miksei sitä ei koskaan niin ajateltu tuoda niin kuin sieltä sillä, että oltaisiin yhdistetty 3D ja normi 2D-versio niin kuin yhteen läjää. Vähän niin kuin, että minkä hemmetin takia. Mä veikkaan, että kyllä olisi hyvin mennyt kyllä kaupaksi, että olisivat tehneet sellaisen tempun. Kaksi eri versioa samalle hemmetin levylle. Eikä 2D-versio ja sitten 3D-versio. Ja sitten kun ihmetyttää, että miksei tässäkään ollut special featuresissa ja paljon mitään. Tässä on niin kuin, onko tässä nyt tappaja ai... Tässä on, taisi olla varmaan kaikkia tappajaleffa ja trailerit, se on siinä. Ei mitään muuta, että ei ole niin kuin siinä sellainen niin kuin, behind the scenes kohtauksia tai miten tämä elokuva toteutettiin ja niin edelleen. Olisi ollut kyllä hienoa, että tässä olisi ollut niin kuin joku semmoinen niin kuin mittava dokumentti, sanotaan niin kuin joku tunnin dokumentti, joka kertoo niin kuin ihan niin kuin alkuhistoriasta, miten tämä niin kuin luotiin tämä elokuva ja niin edelleen poispäin. Sais niin kuin kaikki niin kuin asiat tietää niin kuin tästä nimittäin. Mähän olen elokuva hullu, että mä diggaan elokuvasta yli kaiken. Mä haluan tietää aikaisemmin paljon, niin kuin saada käsin niin kaikkea tietoa elokuvasta kuin elokuvasta, niin olisi kyllä hemmetin hienoa saada tietää kyllä. Kyllä joo. Ja tässä leffassa niin kuin siis niin kuin tämä idea, niin kuin, että tässä on kaksi haitaa, että joku on niin kuin se tappaja, hänen pentu ja se poikainen.
se vilahtaa tässä hetken aikaa, kun se kuolee ja sitten tota noin, niin. Olisi ehkä ollut paljon paremmin kuin alkuvaiheessa, kun tämä leffa luotiin, että ei olisi ollut kahta haitaa, olisi vaan ollut tasan tarkkaan yksi haisi emo. Ja siinä vaiheessa, kun se pentu kuolee, niin se emo astuu kuvioon, sitten niin kosto suunnitelmissa, että nyt minä olen vihainen. Ja siis polarpelistäkin pyörii päässä, se toi, tää, hitto, mä en saa sitä ohjaajan nimeä vielä. Ei kun Roland Emmerichin, siis tää näitä Godzilla-elokuva, kun se Godzilla-elokuva loppupuolella siellä, kun Matthew Broderick sanoi, he's look pissed, hän näyttää vähän vihaiselta. Kun ne lähtee lopussa menee sitä karkuun sillä keltaisella taksilla, niin rupi pyörii sen päässä, mä sanoin, mitä helvetti. Niin se olisi ollut kyllä hyvä niin kuin heitto tääkin, kun olisi joku, esimerkiksi kun tuota, Dennis Quaid olisi sanonut, niin kun se olisi kohdannut sen tapaajan Aemon, niin se olisi sanonut, että kylläpä se näyttää vähän vihaiselta tai jotain vastaavaa. Se olisi ollut soviva tähän leffaan kyllä ehdottomasti. Kyllä. Ja niin kuin, sekin kohtaus tuota, tässä leffassa, kun ne kaksi idioottia tunkeutuu sinne SeaWorldin alueelle, ja mä en nyt sano niin kuin ihan ymmärrystä, että mitä ne yrittää sieltä viedä, kun se toinen sitä puhuu, että hei me saadaan $200 kipalle niistä. Siis jotain ne oli hakemassa varmaan jotain, tuskin ne varmaan mitään niin kuin siis, siis noita, jotain kilpikonan munia ollut hakemassa sitä, tai jonkun kalan munia tai jotain. Että siis, se on niin hito sääli, kun sinne niin sanotte, että mitä hemmetin niin ne oli hakemassa, kun se toinen puhui, että niistä maksetaan se $200 chipalle niin kuin sellainen kappaleen määrä. Ja sitten yhtäkkiä se ensimmäinen menee sinne sukeltaan ja se katoaa ja sitten toinen katoaa heti saman tien. Kyllä se nyt tietää tappajaa ja hoitarin ja sitten kun sitä loppupaiheessa näyttää sitä, kun se tappajaa ja hoitarin se kumiveneen. Mutta siis olisivat kunnolla saaneet näyttää, niin kuin, että millä lailla se tappoi ne, että söikö ne kokonaan niin kuin kahtia vai hävitä, että siis on ollut kyllä kiva kyllä nähdä se kohtaus. Mut hiton sääli, että se meni vähän niin kuin sen sillä, että nyt ei pääse katsoja näkemään ihan kaikkia. Suuri vähän niin kuin disappointment, suuri pettymys. Mutta olisi ollut kyllä ehkä kivaa kyllä ehdottomassa kyllä nähdä, miten tapaaja olisi nirhannut ne kyllä, että siis olisiko niiltä lähtenyt niin kuin sillä lailla, puolet ruumiista, jos se olisi syönyt ja jättänyt puolet syömättä tai mitään. Mutta se olisi ollut kyllä hienoa, ei siinä mitään. Ja sitten varsinkin siinä kohtaa, missä se, tai tämä Dennis Quaidin haamo ja sitten tämä tyttöystävä, joka tässä leffassa on tämä Bess Armstrong, kun ne saa tietää, että siellä oli löytynyt ruumis, niin niin se Dennis Quaidin haamu kattoo sitä, se on vähän niin kuin sanoo, että kyllä mä kestän katsella tuota ruumista, mutta se kun se tyttöystävä kattoo sitten, se on vähän enää oksentaa oli vähän, voi morjes. Että se oli se kun ruumis oli luotu täällä jopa aika hyvin, niin siis mahtavaa työtä on. Special Effect Apartment, eikä osasto tehnyt kyllä, että olivat luoneet sen ruumiin. Hyvää työtä kyllä joo. Ja siis aika hyvin toteutettu ja 83 vuoden elokuva. Siis kun ajattelee, että silloin nyt ei 83 nyt toi Special Effect -osasto on nyt ollut mikään maailman paras kyllä joo, mutta hyvin olivat toteuttaneet kyllä joo sen kohtauksen. Tykkäsin. Nyt tulee sitten mun tähtiarvio. Mä annan tälle elokuvalle kyllä 3 tähteä, kun tää sen mun mielestä arvoin ansainnut siis, piti sanoa, mä en taas kieli solmuu. Mä en viitin tätä, tai sanotaan, mä en viitin tuota tää elokuvalle pettymystä antaa mitään 2 tähteä. Mä kestän tätä elokuvaa, niin kyllä emmeti jätä sen 3 tähteä saa, että tää viihdytti mua. Se on se kaikista tärkeää, se kuva vaan viihdytti, mä oon tyytyväinen. Niin sen takia mä annan tämän 3 tähteä tälle elokuvalle 5 tähdestä, että on tää sen ansainnut ehdottomasti. Ihan kohtuullisen hyvä elokuva. Niin on sääli vaan, että
jos tänä päivänä haluaa katsella tätä elokuvaa, niin et kyllä varmaan ainakaan pääse katsoa tätä televisiosta, kun näin meni. TV-kanavat, mitä tää Suomessa on, tää TV3, 4 ja Fox ja Hero ja TV5 ja 6, ne tuskin tätä tulee koskaan ikinä esittää. Tää saatiinko muita tapaa ja elokuvia tulee esittää. Et siis, tässä se on huono homma, kun ei vanhoja kunnon elokuvia esitetä. Silloin kun mä olin vähän nuorempi, niin muutama vuosi taaksepäin, niin nämä tuli vähän sen väliä melkein joka kesä tämä kolmoselta. Et siis, no hito sääli, kun ei jumakautta. Enää tänne näin vanhoja loistavia elokuvia, että rupeeks nämä vanhat elokuvat olla niin hemmetin kalliita televisioyhtiöille niin kuin ostaa näytettäviksi, vai mikä siinä sitten on, että siis sieltä nykypäivä tulee jotain hirveätä roskaa kollaja voi, että varsinkin nykuvitonen ja kutonen näyttää uusintona useamman kerran hemmetin niin saman vuoden aikana samat elokuvat, niin on väärin, että ei oikeesti, ei tälläin. Saisivat vitosella ja kuutosella varsinkin väärän niin rauhoittua niiden uusintojen kanssa hemmetin viäköön. Mä muistan, kun yhdessä vaiheessakin joutui melkein lähes joka saatana kuukausi katsoa monta, mitä muuta kuin Pirates of the Caribbean paskaa, niin olivat, että morjes. Ja en Pirates of the Caribbean mitään huonoa, mutta se on se, kyllä siinä vaiheessa rupesi paskaa olemaan, kun sitä rupesi katsoa vähän niin kuin useamman kerran telkkarista koko ajan. Oli vähän, että taasko tää tulee, jumalalta, ei oikeesti. Vedetään nyt rajan nyt johonkin oikein näiden uusintojen kanssa. Että olisi kyllä hienoa, niin kuin, että vanhat elokuvatkin tulisi takaisin telkkariin kyllä ehdottomasti, mutta se muuttaa pajahai. Bondit saataisiin jättää helvetin uutsin vittuun. Kuka helveti niitä jaksaa katsoa vuodesta toiseen? Tulee aina joka hemmetin heinäkuu. Nytkin ne tulee tämän vuoden heinäkuussa taas. Kaikki hemmetin bondit, mitä on koskaan tehty. Ja oi helveti. Siis koitetaan vähän niin kuin rajoittaa vähän niin kuin noita uusintoja helvetti, että ottaa välillä niin kuin muitakin leffoja siihen, että maailma on täynnä elokuvia, että pitääkö aina esittää, mutta aina heinäkuusisesti aina ne bondit ja sitten viton, ne taristaa aina helvetin esittää jumakautta. Pirates of the Caribbean jumakautta muutaman kerran vuodessa ja voi moro. Että olisi kyllä hienoa, kun tulisi taas vanhoja leffoja tarkastelkkariin, kyllä olisi upeita, kyllä joo. Mut joo, 3 tähteä mä annan tällä elokuvalle. Painakaa tykkäsin, jos tykkäsin tästä arvostelusta, tai painakaa peukkua alas, jos ette tykänneet päätöntä katsojien. Ja perjantaina sitten Tappajahan 4, ja sitten loppuu tää Tappajahan saaka sitten. Tähän nyt ainakin siihen asti, kunnes siitä uusi elokuva tulee. Nähdään sitten milloin tulee. Mut joo, tossa oli tuo arvostelu ja nähdään sitten perjantaina. Se on moro.